valmis veto, ja niin se tapahtuu. Koneet on käynnistetty, 14 soutajaa painaa siellä niin paljon kuin vaan hauistetta ja riisilihaksesta lähtee. Kyllä, tosissaan siellä tehdään töitä. Ja moni sitten tulee täältä ykkösradalla. Hyvä Esto! Painaa, painaa! Oman soutunsa niin hyvin kuin mahdollista. Ja on ottanut kyllä puolimatkasta. Hyvä Esto! Kilpakumppanilla vastaan, ja tuli kelloa vastaan, ja näin tulee radalla, Kodisi, neljä vetoa, ja ollaan maalissa. Kyllä, neljä vetoa, ja ollaan maalissa. Noin.